Suomi syventää Yhdysvaltojen kanssa puolustusyhteistyötä entisestään. Mistä uudessa yhteistyösopimuksessa Virginian kansalliskaartin kanssa on oikein kyse? Verkkouutisten asiakysymyshaastattelussa Yhdysvalloista vastikään palannut puolustusvaliokunnan puheenjohtaja Jukka Kopra. No niin, terve. No niin, tervehdys. Moi. Moi. Hauska tavata pitkästä aikaa. Samoin. Puolustusvaliokunta viime viikolla vieraili Yhdysvalloissa ja eilen tiedotettiin Suomen puolustusvoimien ja Yhdysvaltojen Virginian kansalliskaartin uudesta yhteistyösopimuksesta. Liittyvätkö nämä asiat toisiinsa? No kyllä siinä mielessä liittyy, että tosiaan nyt allekirjoitettiin tämmöinen aiesopimus tästä State Partnership Programmiin liittymisestä, johon Suomi liittyy. USA-valtion ylläpitämä ohjelma, jossa meidän niin kuin kumppanina on sitten Virginian kansalliskaarti. Ja me tosiaan käytiin puolustusvaliokunnan kanssa siellä Richmondissa, Virginian osavaltion pääkaupungissa, ja tavattiin tämä Virginian kansalliskaartin johto viime viikolla. Ja käytiin heidän kanssa keskusteluja ja läpi sitä, että millaisia suorituskykyjä tällä kansalliskaartilla on ja mitä he tekevät ja mitä kaikkea he ovat tehneet. Sillähän on pitkä historia, että tämä Virginian kansalliskaarti on itse asiassa yksi USA vanhimpia joukko-osastoja, jonka juuret ulottuu 1600-luvun alkuun. Eli sinänsä niin kuin, ihan niin kuin vakiintunut kumppani ja erittäin merkittäviä suorituskykyjä heillä on käytössä. Joo, ja näillä kansalliskaarteja, nämä ovathan osa niin kuin Yhdysvaltojen reservin asevoimia. Kaikkiaan vahvuus on 340 000 ja tämän Virginian kansalliskaartin vahvuus on 8500. Ja sillä on myös todella merkittäviä ilmapuolustukseen liittyviä suorituskykyjä, F-12 Raptor-koneita. Joo. Näin on, joo, tosiaan tästä nuppiluvusta, niin siitä reilu 7000 kuuluu tähän Army, eli jalkaväki, maavoimakomponenttiin. Heillä on niin sanotusti kevyt prikaati niin kuin kyvykkyytenä, ja sitten loput kuuluvat tähän ilmavoimaosuuteen, ja käytössä on sitten näitä F-22 Raptor ilmaherrushävittäjiä, no joilla he operoivat. Mennään sitten konkretiaan. Eilen sanoit, että tämä on merkittävä uusi askel Suomen ja Yhdysvaltain välisessä puolustusyhteistyössä. Mitä tämä konkreettisesti Suomelle tarkoittaa ja liittyykö tämä nyt tähän DCA-sopimukseen? No joo, sillä tavoin liittyy DCA-sopimukseen, että se luo sen toiminnan, käytännön toiminnan viitekehyksen ja ne ehdot ja säännöt, joilla sitten voidaan näitä yhteisiä asioita alkaa toteuttaa. Se on niin kuin työn alla täällä eduskunnassa ja toivottavasti kesäkuussa hyväksytään sitten tämä DCA-sopimus. Ja sitten tämä niin kuin, mitä tämä käytännön yhteistyö sitten virginialaisten kanssa on, niin se tietysti rakentuu ajan mittaan ja suunnitellaan ja koordinoidaan sitten puolustusvoimien ja Virginian kansalliskaartin kanssa, mutta varmaan alkuvaiheessa harjoituksia ja tämän tämmöistä toimintaa. Ja täytyy muuten vielä muistuttaa, että sen lisäksi, että heillä on tämä maavoimakomponentti ja ilmavoimakomponentti, niin heillä on erittäin hyviä kyberpuolustuskykyjä, joita he soveltavat sitten niin kuin sekä rauhan aikana että myöskin taisteluolosuhteissa. Ja uskon, että siihenkin sektoriin liittyvästä yhteistyöstä on meille hyötyä. No entä sitten kriisitilanteessa? Jos Suomeen kohdistuisi jonkinlainen hyökkäys, niin voimmeko me käytännössä saada sieltä apua? No kyllä siis tämä niin kuin mahdollisuus ei ole poissuljettu, mutta sellaisia suunnitelmia ei varmaankaan vielä ole, että ne sitten varmasti jalostuu tässä ajan mittaan. Jukka Kopra, olet itsekin kotoisin sieltä Lappeenrannasta läheltä Suomen itärajaa. Lakiesitystä tästä itärajasta ei ole nyt toistaiseksi saatu eduskuntaan. Mistä tämä oikein kiikastaa? No kyseessähän on vaikea asia, niin kuin varmasti uutisia seuranneet tietävät, eli tässä lakiesityksessä, joka tarvitaan, joudutaan rajoittamaan totuttuja toimintoja aika lailla, ja se on hyvin tiukka, ehdottoman tarpeellinen, ja sen takia sen valmistelu nähtävästi ottaa aikaa. On tärkeää, että se tehdään se valmistelutyö huolella, jotta se sitten toimii käytännön tilanteessa ja kestää sitten perusoikeudellisen tarkastelun myöskin. Eikä tule bumerangina esimerkiksi perustuslakivaliokunnasta sitten takaisin. No onko sinulla mitään tietoa, että milloin tämä käytännössä valmistuisi? Et sitähän odotettiin nyt jo huhtikuulle ja nyt on ollut ihan hiljaista.
Ainoa tieto ja toive, mikä minulla on, niin on, että hetkellä millä hyvänsä ja toivottavasti tietysti mahdollisimman nopeasti, mutta huolellisesti valmisteltuna. Mm. No, mikä se tilanne itärajalla tällä hetkellä on? No, tilanne on edelleen se, että rajahan on suljettu näin kuukauden kerrallaan voimassa olevilla päätöksillä ja sieltä nyt ei olla väkisin yritetty tulla ja se on hyvä juttu. Ja oikeastaan tämä on se tilanne. Nyt nähtäväksi jää nyt sitten, kun tässä kesä alkaa, että leviääkö tämä ilmiö sitten näiden laillisten raja-asemien ulkopuolelle vai pysyykö tilanne Venäjällä hallinnassa. Ja toivoa sopii tietysti, että Venäjä hallitsee omalla puolellaan sen tilanteen sillä tavoin, että tämä raja-alueen turvallisuus säilyy eikä näitä laittomia rajanylityksiä ala tapahtua. Mistä luulet sen johtuvan, että siellä on ollut tällä hetkellä hiljaista? Onko se tyyntä myrskyn edellä? No, yksi syy on tietysti se, että se raja on suljettu. Eli raja-asemien kautta ei voi rajaa ylittää, edes fyysisesti se ei ole mahdollista. Tämä on varmasti, niin. Varmasti se yksi seikka. Ja sitten toinen on luonnonolosuhteet, jotka siellä maastorajalla on kuitenkin vielä tänäkin päivänä ehkä sellaiset, että vaatii erityistä taitoa, että pääsee sieltä niin kuin kulkemaan ja rajaa ylittämään. Ja voihan sitten olla, että Venäjällä on todettu, että tähän niin kuin maastorajan valvontaan ja sen kontrollointiin on sittenkin kiinnitettävä huomiota ja pidettävä se alue turvallisena niin, ettei siellä näitä laittomia ylittäjiä ole. Se varmaan nähdään nyt tässä sitten lähiaikoina, että pysyykö tämä linja. Frontex, tämä Euroopan rajavalvontavirasto, aikoo jatkaa tai heidän rajavartijansa tulevat olemaan siellä itärajalla ihan syksyyn saakka. Onko se hyvä asia? No joo, heiltä saadaan kyllä valvonta-apua ja niin edelleen. Ja totta kai se on hyvä asia. Että kyllä täytyy sanoa, että jos tämä tilanne kärjistyy tästä vielä niin kuin siellä rajalla ja tulee niin kuin näitä ylityksiä enemmän, niin kyllähän meillä se on hyvin työllistävää Suomen rajavartiostolle ja sen takia on tärkeää, että me saadaan sitten EU-kumppaneilta apua. Ja isossa kuvassa olisi tärkeää, että EU:ssa pohdittaisiin, miten EU vahvemmin osallistuu ylipäätään ulkorajavaltioiden rajavalvontaan ja osallistuu niiden kustannuksiin sekä sitten mahdollisesti tarjoaa tätä työvoima-apua sitten rajavalvontaan ja laittomien rajanylitysten estämiseen. No nyt edelleen odotellaan tätä lakiesitystä eduskuntaan. Mikä on käsityksesi siitä, miten hyvin Suomi on tällä hetkellä varautunut siihen, jos itärajalla tapahtuisi jotain yllättävää? No, meillä siis on tilanne hallinnassa. Meillä uudistetaan tätä lainsäädäntöä, että voimme sitten tarvittaessa kovinkin ottein puuttua siihen laittomaan rajan ylittämiseen. Ja se on hyvä niin. Ja oikeastaan tälläkin hetkellä me pystymme kyllä nyt tilanteen hoitamaan, mutta kyllähän tämä uusi lainsäädäntö tarvitaan, se on selvä. Mutta sanoisin näin, että tilanne on kuitenkin hyvin hallinnassa, ettei tässä siinä suhteessa huolta ole. Hyvä, kiitoksia haastattelusta. Kiitos.